Mä oon sanonut, että mä oon hyvä rankkareista, niin nyt se pitää näyttää. Tässä videossa näette mun kolmannen pelin Kirkkonummen Salamoissa. Kolmosdivaria, vastassa oli sarjakärki ja mun tekeminen oli about saman näköistä kuin Stuart Skinnerillä NHL alkukaudesta. Kävi myös pienen tauon jälkeen pelaa Stadiliigassa NHC Espoon kanssa. Videon lopussa puhetta myös tulevaisuudesta. Hei! Varo. Kovin montaa kiekkoa löytyy ainakin. se oli se tavoite. Oltiin tähän peliin tultaessa 16 jengin lohkossa kolmas ja vastustaja pitää ensimmäinen. 3 pisteen voitolla oltais lohko kärjessä. Vähän laiskaa tekemistä multa ekaan tilanteeseen. Pitäis kans luistimet terottaa, mut onneksi ei kostautunut. Tän jälkeen tehtiin heti 1-0 maali. Kama! Tää on 3. peli putkeen, minkä mä oon saanut pelaa Salamoiden maalilla. Huikeet, että on saanut heti jengiin tultuu vastuuta, mutta samaan aikaan ei oo kyllä ollut mitään helppoja ekoipelejä. Ekas 2 matsissa meillä oli vajaa rosteri ja yhteensä 117 laukausta tuli niissä peleissä mua kohti, ja nyt 3. vasta sarjakärki. Mut helppohan olisi toisaalta tylsää, ja samaan aikaa tätähän mä just haluun, näitä kovia matseja. Mut nyt pitää saada se eka voitto. Ja hyvältä näyttää, koska johdetaan jo 2-0, ja eka kymppi on ollut rauhallinen itellä, kunnes... Tää tilanne lähti meidän syöttöyrityksestä, jonka vastustaja sai poikki, ja en kyllä jotenkin nyt itekään ollut terävimmillään. Mähän voisin yrittää iskeä tuon kiekkoon mailalla ja yrittää pelasta pois, tai ainakin katkoo. Mut jotenkin jäädyin tässä, ja tässä vaiheessa kun vastustajalla oli 2-0 maali eessä, pelattiin poikkari, niin ei ollut hirveästi tehtävissä. Tän jälkeen pari varmaa koppia iteltä. Meillä oli kuitenkin taas ongelmia omista lähettäessä, ja se kostautuu. Tää harmitti ja laitan omaan piikkiin tän. Pakkeen virheestä tietenkin lähti, mut noin pienestä kulmasta toi kuti on pakko saada kiinni. Pöksyistä vielä. Kuitenkin respect vastustajalle kanssa viimeistelystä. Hyvä veto ja kusetti mua katseellakin kyllä täysin. Tommonen Mikke Granlund-mainen no-look kuti, ja niin kuin näitte, en ottanut vetoa silloin kun lähti ja vielä minne se tuli. Eikä siinä vielä kaikki. Nimittäin suoraan seuraavasta aloituksesta. Tää nyt oli suht tekemätön, mutta niin kuin tapoihin kuuluu, käydään joka pönttö läpi. Pasi Nurmisen sanoi, kaikki maalit on otettavissa. Syöttö läheltä, liikun ihan vähän myöhässä. Jos veto lähti suoraan, niin vielä voisi saada kiinni, mutta liuun liian pitkälle, et kerkeis ajoissa enää takas etukulmaan. Joo, aika vaikea startti ylipäätään. Niin kuin näitte, ei ole ihan hirveästi tilanteita tullut, mutta... silloin kun on tullut, niin nämä on ollut vaikeampia. Itseluottamus ei ole tietenkään huipussa, mutta samaan aikaan hyvän maalivahdin ja kilpailijan merkki on se, että vaikeat tilanteet pystyy nollaa ja keskittyy tulevaan. Ja on kokenut, että on itsellä ollut aina yksi isompia vahvuuksia. Koko maali, sori. Ei hätää, se olisi itekin pitänyt saada. Mutta onhan se selvää, että sellaista huikeat flowta ei saa päälle, kun 3 maalia menee noin lyhyen ajan sisään. Kuitenkin toisessa erässä rupesin olemaan aika hyvin pelin päällä. Viime peleissä näitte, kun mä olin perseeltäni varmaan joku 67 kertaa, ja mä puhuin siitä, että mä haluun pelaa rauhallisemmin ja vähemmän aggressiivisemmin. Ja se oli kyllä asia, mitä mä mietin aika paljon tässä matsissa, etten ylipelaa itteeni. Ja se osa kyllä onnistuu. Samaan aikaan mietin, että jos mä olisin hyökännyt aggressiivisemmin kiekkoa kohti, samaan tyyliin mitä viime matseissa tein, olisiko noin 2 ekaa maalia tässä pelissä mennyt, mutta toi on loputon sua jossitella. Mä kyllä tykkään miltä tää mun peli näyttää, mutta tietenkin vähän rauhallisempaan ja passiivisempaan peliinkin pitää löytää ne hetket, milloin olla aggressiivinen. Pelin puolivälissä oli taas jäänajo ja heti tauolta tultua tehdään tasoitus. Ai! Sosu, rauha! Mikä pomppu, olipa ilkeä. Kattokaa vähän tuo 26 sit, ne yrittää siihen. Muuta kuin pari kaukoheittoa ja aloituskuviota lukuun ottamatta, pitää ei saanut mitään luotua mua kohti. Ja sen mustan pariminuuttisen lisäksi ekaserässä, niin mun maalilla on ylipäätään ollut suht hiljasta. 3. erään mennään 3-3 tilanteessa. 3. erän eka tilanne. Niin, ihan hyvin oli mukana, mutta ei riitä. Räpylän kautta yläkulmaa. Me ollaan 3 maalia päästetty nyt oman maalin menetyksistä. Eikä siinä vielä kaikki. Jalois! Maljes! Ei.
Ei tää nyt on oikeesti ihan katastrofi. Tuo kiekko jäi ns mun ja vastustajan pelaajan väliin. Jälkikäteen katsottuna tässä olisi pitänyt lähteä sulkea kiekkoa polviltaan tai pelaa vaan kulmaa pois, mut mä pelaan mailalla sen pystys eteenpäin ja eihän mä hiffannut, että sieltä tulee takaa vielä äijä. Ja tollanen pikku chippi patia yli. On kyllä ärsyttävä katsoa näitä maaleja jälkikäteen, koska itse ihan pienillä jutuilla olisi voinut saada parikin kiekkoa kiinni, ja totta kai näitä tilanteet ei olisi edes tullut ilman noita avausvirheitä. Niin vähän niinku ilmaiseksi ollaan päästetty kaveri tähän peliin mukaan, mutta me taistellaan loppuun asti ja kavennetaan 4-5. Jonka jälkeen tulee kahinaa, vihellyksen jälkeen meidän maalin taakse ja kamera. Mitä loitas pelissä muutaman semivaarallisen paikan aloituksista, niistä ne ei rankonu, mut ranko kyllä muista tonteista. Tää vastustaja 7 oli kyllä hirvees virees koko päivä. Aika nätti muuvi tohon ja mä sain ton ekan kiekon kiinni, mut koska mun liike ja momentum oli omaa maali kohti, ripari meni sit mun oman mailan kautta sisään. Joo, tää on tällainen matsi. Peli ei kuitenkaan oo ohi. Sain pari helppoa koppia, jonka jälkeen pitalla oli mahis ratkoa läpäristä, mut ei tällä kertaa. Peliä enää muutama minuutti jäljellä ja... Kaimo! Oho, meidän kavennusmaali näytti paitsiolta, mutta otetaan vastaan ja seuraavasta hyökkäyksestä. Kaimo! No niin, peli on tasa. Vaikka on ollut vaikea matsi iteltä, niin hyökkäys on suorittanut ja 6-6 tilanteessa mennään jatkoajalle. Hyvä nousu äijä. 1 piste saatiin ainakin mukaan tästä ja nyt oikeesti. Loput kiinni ja se eka kolmosdiodin voitto kotiin, niin päästään sarjakärjen tuntumaan. 5 minuutin 3-3 jatkoajalla tuli muutama veto, jotka mä hoidin kunnialla. 3! Ja mekään ei saatu ratkaistua, joten me mennään rankkareille. Monta veto? 5 veto. 5 vetoa molemmille. Mä en oo varmaan jonkun U12-turnauksen jälkeen torjunut rankkarikisassa. Mut niin kuin oon ennenkin sanonut, mä kyllä rakastan rankkareita. Tää on mun aika nyt. Mä oon sanonut, että mä oon hyvä rankkareista, niin nyt se pitää näyttää. Meidän toinen laukoja tekee, ja niin kuin sanoin, mun aika on nyt. Ai tää on mun aika nyt. Niin, se oli kyllä kaikkien aikojen alistus. Kuka tulee kolmosdivarissa one-handerillä? Uusinnasta näkee kyllä selkeästi, että se oli tulossa, mutta eihän mä livenä sitä hiffannut. Me ei tehty meidän 3. kudilla ja seuraavaksi kaverin 7, joka on tehnyt joka paikassa tänään. Ja joo, siellähän se lepää. Se oli kyllä ihan hyvä rankkari, vähän liian syvällä olin. Me ei tehty meidän 4. ja nyt pidan 4. Tää on itellä pakko torjuu. En taas tajuu yhtään mitä siellä haettiin. Selkeästi halutaan YouTubeen. Mut joo, meidän viimeinen paikka tasoittaa ja meidän kapteeni Upo laukoo. Joo, sellainen matsi. Mä laitan videon tuohon mun kameran yläpuolelle, mikä linkattiin meidän jengichattiin pelin jälkeen. Mä nauroin tälle ihan sikana. Kuvas aika paljon meidän avauspeliä ja maalivahtipeliä tässä matsissa. Mutta silloin kun mä aloitin 1,5 vuotta mun comebackin jälkeen kuvaan näitä pelejä, niin tää oli huonoin peli, minkä mä oon pelannut. Olishan tää paremmalla maalivahtipelillä, niin voitettu. Siis se on fakta. Siis toimitsijat merkkas ihan sikana torjuntoja molemmille. En kokenut, että oli näin paljon, mutta tää kontrasti antaa kuitenkin kuvaa, että me hallittiin kyllä kenttäpelin tapahtumia ja kaikki pidän maalit tuli käytännössä meidän oman pään avausvirheestä. Mutta maalivahtina eihän mulla ole mitään väliä oikeasti, miten ne tilanteet tulee. Mä keskityn vaan siihen omaan juttuun. Maalivahti on loppujen lopuksi niin kuin yksilöurheilija joukkojen lajissa. Ja fakta on, että ihan sama miten noi tilanteet tuli, niin mun olisi ihan vähintään muutama tai pari noista pitänyt saada kiinni. Ja se mua niin kuin ärsytti jälkikäteen. Että vastustaja Veskari voitti kyllä maalivahtipelissä tässä matsissa ja niin kuin olisi vähän paremmin edes pelannut, niin oltais saatu pisteet kotiin,
Mutta ei mitään, mennään eteenpäin. Ootan enemmän iteltäni. Mutta tässä on sarjataulukko tällä hetkellä. Salamat on pelannut pari peliä ton jälkeen. Mä en ollut niissä matseissa, voitettiin molemmat. Siis Salamat on hävinnyt 4 peliä oikeasti tässä runkosarjassa. Mä oon pelannut niistä 3. Kaikissa 3, missä mä oon pelannut. Siis ihan katastrofitilasto. Toisaalta me pelattiin KHK vastaan 12. Siinä oli 70 vetoa. Pitää vastaan sarjakärki. No sen te näitte. Tää olisi pitänyt hoitaa. No excuses. Ja kiekko 4-9 vastaan, niin sekin oli jatkoaikahäviöt. Ja siinäkin oli 12 pelaajat. Pienestä tullut kiinni, ei ollut helppoja pelejä, mutta samaan aikaan, niin. Kyllä mua harmittaa, että en oo saanut sitä voittoa. Mennään seuraavaksi NHC Espoon Stadiliiga-matsiin, mutta ennen sitä Joulu lähenee taas ja mulla on teille loistava joululahjaehdotus. Nimittäin Finkinon jouluhintaiset sarjaliput. 4 kappaletta, 49 €. Mä halusin yllättää ja antaa joulumieltä näillä leffalipuilla, joten kun mä olin katsomassa mun lempiliigajengi Kiekko Espoon matsia, mä ajattelin, että mikä olisi parempi tapa yllättää joku, kun antaa vastapuolen Ilves-fanille lahja. Ole hyvä, etukäteen joululahja. Kiitos paljon. Leffaliput on täydellinen joululahja perheelle, kaverille tai niin kuin näitte, vaikka Ilves-fanille. Ihan kelle vaan. Tässä Finkin on joulukuun ja tulevaa leffavalikoimaa. Leffa, mitä mä otan eniten, on Avatarin Fire and Ash-elokuvaa. Julkaistaan 17. joulukuuta. Nämä Avatar-leffat on käsittämättömän hyvin tehtyjä leffoja. Mut mitä te vielä odotatte? Popparit käteen. Finkin on jouluhintaiset sarjaliput matkaa. Ja ei kun elokuvia. Hyvä äijät, me ollaan pelifiiliksellä tänään. Sitten Stadiliiga 2 ja mun 3. peli NHC Espoon kanssa tällä kaudella. Tässä 7 joukkojen sarjassa. Jokaista vastaan pelataan 2 kertaa ja 4 pääsee pudotuspeleihin. Tällä hetkellä ollaan siellä 4 sisässä, 5 peliä jäljellä, mutta parikin tappio tarkoittaa riskiä pudota pudotuspeleistä ulos. Niin kuin näette, tässä on vauhissa aika suuri kontrasti kolmosdivarin kärkeen verrattuna. Stadiliigas jengi ottaa vähän rennommin, rauhallisemmin, ylipäätään jengi on ehkä vähän vanhempaa kuin divarissa. Mutta kyllä täälläkin parhaat pelaajat taitotasoltaan, niin matchaa aika hyvin tuohon kolmosdivariin. Riparikontrolli on yksi mun isompia kehityskohtia. Ei saa pudota rällästä toi eka kuti. Jatkotilanteessa olin ihan hyvin messissä, mutta olin pikkasen syvällä ja kutikin oli hyvä. Ja silloin kun sataa, niin sataa sit kunnolla. Ei jumalauta. Viime pelistä suoraan tähän ja tuntuu, että mulla nyt ei onnistu mikään. Hyvä ohjuri vastustajalta, ei toi siis suoraan mennyt, mutta noin läheltä, jos oma paketti olisi vaan tiiviimpi, niin toi kiekkohan ottaisi suoraan mun patioihin. Tän jälkeen pari hyvää koppia, mutta vähän turhaa ehkä pomppii kiekot taas eteen. Oltiin kyllä alta vastaan ja tän ensimmäisen erän ja 0-2 tilanteessa Grifk Starsia vastaan mennään toiseen erään. Tää on siis sama jengi, jota vastaan näitte ton mun kauden ekan pelin lokakuussa. Tokan erä starttiin, pari vetoa, mut yleisesti vaikka se nyt ei ole tulostaulussa näkynyt tässä videossa, mä oon pelannut paljon rauhallisemmin mitä ennen ja pelin aikana oli taas parempi fiilis, että ainakin pysyy kyllä hyvin pelin päällä. Pitää vaan varoa, ettei keskittyminen herpaa. Hyi saatan. No ne, jos ei pomppi sen. Pois! Puolet pelistä Grifki oli niskan päällä, mut muutama hyvä koppi ja ote rupes siirtyy meille. Hienoa! Come on! Sain teiltä tosi paljon kommentteja ja mielipiteitä mun pelistä viime videossa, mitä mä kyselinkin teiltä, ja myös tutuilta Privan puolella. Ja täytyykö sanoa, että mulla oli jotenkin koko ajan mielessä näissä molemmissa peleissä, että pysyy mahdollisimman pitkään rauhallisena joka tilanteessa, ja se, että just ei ylipelaa tilanteita. Tätä käytännössä melkein kaikki sanoi mulle. Rehellisesti mä rupesin miettimään tätä vähän liikaakin, ja näytin vähän liiankin flegmaattiselta välillä. Täytyy sanoa, että matsien aikana pitäisi vaan pelaa mahdollisimman luonnollisesti. Jos koko ajan yliajattelee tilanteita, niin se oikeasti vaikuttaa sun tekemiseen. Mutta näissä molemmissa peleissä oli paljon positiivistakin sijoittumiselta, tai tuntuu ainakin, että sain pitamatsissa ja tässä sellaisen tietyn ylimääräisen höntyilyn pois. Että vaikka tietenkin maaleja on tullut, niin on kuitenkin ollut edes kiekon alla joka maalissa. Enkä ole jossain P-pisteellä liukumassa, kun vihu laittaa tyhjiä tai vastustaja laittaa joku riparin tyhjiä tyylisesti. Ehkä mä menin vähän liikaakin toiseen suuntaan näissä matseissa semmoisessa tietyssä passiivisuudessa, mutta se nyt on luonnollista, kun rupeaa miettimään omaa peliä vähän tarkemmin ja rupeaa oikeasti miettimään vähän taktisemmin tätä pelipaikkaa, eikä vaan pelaile, mitä mä nyt oon käytännössä aina tehnyt. Maali edustava!
Come on! Maaliedus! Aika big balls. Me voitettiin tää pelin lopulta 5-2. Kespoo vastaan Ilves baby. On kyllä nättiä pelata täällä metrolla näitä pelejä. Hyvä peli iteltä, huono alun jälkeen ja itelle merkattiin 34 koppia. Semmoset pelit. Mä haluaisin ilmoittaa tähän loppuun, että tää on mun vuoden viimeinen video ja 1. tammikuuta 2026 niin kuin mun elämä, mun sisältö käytännössä tulee muuttuu ihan täysin. Mulla on isoja suunnitelmia, aika riskisuunnitelmia, mutta mä en nyt puhu sitä enempää. Näette sitten 1.1. Mä nyt loppukuun kuvaan sitä videoa, mikä silloin menee ulos ja striimit pyörii normaalisti 17. tammikuuta mennessä ja sit mä pidän siitäkin loppuvuoden lomaa ja sit tullaan isosti vuoteen 2026 ineen. Mutta kertokaa kommenteissa mitä mieltä olitte videosta ja mitä mieltä mun pelistä ja tilatkaa kanava hei myöskin. Tän vuoden osalta mä kiitän videoiden osalta. Kiitti ja mörö. Kerttukin sanoo mörö.